Moikka maailman kaikki katsojat. Täällä on peli päällä. Täällä on Jätti Dragoni. Oh my god. Jätti Dragoni. Toi ei oo se legendaarinen vieläkään. Mehän on toisessa videossa joten. Haluaisit löydättää jonkun noobin kaa. Oh my god. Siis oikeesti. Oh my god. Tollan. Kattokaa. Ender Dragon, kultapiikki, timantti, silmät, kaikkea. Viisi meni, se lähti maasta. Joo. En tarkoitus ei oo nyt trollaa ketään tai mitään. Tässä on näin siis sotilas. Niinku, ihan varmaan tulkaa. Se ei kuulu olla Bobin kanssa, en tiedä miksi on. No kuitenkin se on tommonen sotilas. Sillä on tommonen huivi, nyt sinne voi ottaa toisella tavalla. Tämmöset lasit sille. Näin. Niin, tää on mun toinen tyyppi. Kuten varmasti tiedätte kaikki. Muistakaa, että mun toisen tyypin nimi on Käturi ja toisen tyypin nimi on toi. Kaikki tulee tänne. Mä oon julkki. Mä kroodipua videosta, kun mulla kannattaa katsoa kroodipua videota. Että mä varmaan katsotaan joku kattoo. En tiedä, pätkä, mutta tää ei oo 2, eli 10,2. Nää nyt videolta, mitä tapahtuu nyt. Jos noita raketteja tässä olisi 15. Vähän lagaa video. Kattaaks teitä? Ei varmaan kattaaks. Kattokaas. Tässä. Treidi. 10 leväinen. PS 20 leväinen. Tää voi olla hevin helppo treidi. Jossa on sen käturi. Treidissä kätyrillä pitää olla päässä. Tämmöset laserlasit. Kätyrillä pitää olla. Treidis, kätyrissä ja laserlasit. Sitten kätyri on silleen cooldown. Kätyrilasis. Oh my god. You can do it! Se kultaporsana jatkaa. Porsa. Mikä tässä tänään hyvä video kuulijaa? Joo, ymmärrätkö näyttää se, että videota. Mutta mun mielestä pitäisi olla sotilaistelu juttu. Jos on nää laserlasit. Siis silleen. Tää on semmonen käturi tavallaan, joka niinku blokkaa tätä, koska tää tarvitsee tämmöset laserlasit. Toivottavasti se on julistettu kävely vaikka esimerkiksi jos mä kaikille pelaajille, että kaikki jotka kattoo mun faneja vaikka, niin jos mä vaikka kertoisin niille, että tämmönen juttu on, ja tässä on, tää on mun tää. Niin mä kävelen, ja sitten kaikki tulee ryntää sille, mut sen takia tää on. Tää niinku tää blokata parhaansa mukaan. Tää on punainen laserosäällä tai johonkin esitysosalla jollain. Se tarkoittaa silloin sitä, että niinku pitää blokata sillä sitten, että sille, että niinku esimerkiksi joku treidaa tonkaan, niin niitä voi treidaa yksi kerralla. Sillä väliin pidetään muuta kauan.
Tää pyyppö ehkä kiinni, mutta on aivan hirveen nopea. Kohta mä muuten kiillä, kun kaverit on nekin. Varmaan en usko, että ne kiillä sitten, mutta mä ajattelin hommata joskus kiiltävät kiiltävät silmät, kiiltävät sellaiset sairaanhoidot vaatteet. On noikin sairaanhoidot, kyllä joo. Mene pois. En halua tollaisia tänne. Mä esimerkiksi tuottaa. Jos vaikka tää menee tähän. Jos vaikka näette, kun tää menee tonne. Niin voitte veikata, että tulee ehkä mukaan. Se ei välttämättä lennä siitä vapaa-laitteen, jos on paikkaa tuolla sivulle. Mites laittaa? Ajattelin myydä tällaista. Onkohan nyt tämmöset? Ei sovi yhtään mun setteihin nyt. En tiedä mitäks niitä on. V1. Jos mä teet radettavan mukaan, niin mulla käy. Mä teen joskus tämmösen ihan oikeeseen sähköpostiin tuonne. En tiedä miksi se on vielä. Esimerkiksi nyt kun se ampui. Kattokaa. Se etsii sen ja ampuu sitä vastaan. Kukaan ei halua treidaa. Me huudaan trade.
Älkää yhtä tälle korjataan. Toi viitti on oikeasti 8 V. 8-7 V. Sen hinta on niinku 8 V. Ei suostu muuten. Ei muuta oikeesti suostu. Ihan aivan. Tää voisikin kestänyt 12 minuuttia. Tässä olisi niinku moikka moi vaan kaikille.